Hyvää maanantai-aamua kaikille ja tervetuloa tähän yhteiskehittämispäivään, jonka otsikkona on lastensuojelutoimintakäytännöt lasten kaltoinkohtelutilanteissa ja sitten lisäotsikkona on vielä tämmöinen suhdeperustaisen ja lapsikeskeisen sosiaalityön mahdollisuudet. Me ollaan tätä järjestetty ja viety eteenpäin yhteistyössä THL ja VASSO. Ja kuulukohan se täältä mikin pätkinän keskeltä, että mä oon Päivi Petrelius THL:stä ja mä olen Reeta Valta VASSOsta. Ja ohjelman te olette nähneet ja kiva, että teitä on näin paljon täällä paikalla. Ja kohta lähdetään menemään tätä päivän ohjelmaa eteenpäin, mutta ajateltiin nyt, kun kysymys on tällaisesta yhteiskehittämispäivästä, missä meillä on tarkoituksena iltapäivällä myös saada teiltä ajatuksia ja evästyksiä tämän teeman pohtimiseen, niin kysytään tässä aluksi aamulla ihan tällaisella käsien nostatuksella, että kuinka paljon tämä on paikalla. Ihan satunnaisessa järjestyksessä mennään, mutta aloitan nyt kuitenkin, että kuinka paljon täällä on paikalla lastensuojelun sosiaalityöntekijöitä. Okei, hyvä. Muutamia on paikalla ja on tosi tärkeä päivä. Mites, onko lastensuojelusta muuten, lastensuojelun piirissä muuten työskenteleviä paikalla? Okei, hyvä. Kuinka moni tunnistaa olevansa lasten tai nuorisopsykiatrian suunnalta? Hyvä. Ja sitten onko peruspalveluista esimerkiksi koulun suunnalta täällä väkeä? Entäs neuvolatoiminnoista tai järjestöistä? Okei. Mitähän muita? Sanoisiko joku, että mistä vielä pitäisi kysyä, että saataisiin kaikki? Onko joku, joka ei ole vielä nostanut kättä ylös? No niin, ja sä oot yliopistolta. Ja oliko vielä joku? Ja sä oot Pohjanmaan poliisilaitokselta. Sä oot ilmeisesti yksi meidän esittäjistä. Linne, okei. Hyvä, ja siellä takarivissä oli vielä. No niin, hyvä. Joo. Sitten ajateltiin tehdä sellainen, kun ollaan tätä päivää järjestelty vähän näin etänä, että pyydettäisiin vielä meidän päivän esiintyjiä nopeasti nousemaan ylös ja esittäytymään tässä aamulla. Ja sitten me pyydetään ehkä teiltä esittäjiltä pieniä välipalavereita tässä taukojen aikana, mutta mennäänkö vähän järjestyksessä sitten näitä meidän esittäjiä. Eli täällä on paikalla Sami Aleen ja Anniina Kaittila. Ja te tuutte tuolta lasten ja nuorten oikeuspsykiatrian tutkimusyksiköstä täältä Turusta. Sä tuut Salosta, selvä. Sitten meillä on täällä, ei ole paikalla, mutta tulee esityksen kautta mukaan tänne Tanja Koivula THL:stä. Ja sitten meillä tulee esityksen kautta mukaan, piti tulla paikan päälle, mutta Pia Keiskillä sattui nyt sellainen tilanne, ei pysty ajamaan autolla ja tulee sitten tänne tuommoisen virtuaalisen tai videoesityksen kautta. Sitten meillä on täällä Saija Westerlund-Cook siellä ja sä oot Folkhälsanilta. Joo. Ja sitten on Noora Nuutinen Viola ry:stä siellä. Joo, hyvä. Ja sitten lounan jälkeen meillä on täällä vuorossa Essi Juliin. Hei. No niin, ja sitten tosiaan Linnea West sieltä Pohjanmaan poliisista, sä nousitkin jo seisomaan, hyvä. Ja sitten meillä on täällä Taina Laajasalo ja Rika Rajala, he on Barnahys-hankkeesta Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselta. Ja siinäpä oli tämän päivän esittäjä Tiina Muukkonen, joka on merkitty esittäjäksi tähän ensimmäiseen puheenvuoroon, on valmistellut tätä esitystä meidän kanssa, mutta hän ei pysty olemaan täällä nyt paikan päällä. Tiina, ajatukset on tässä esityksessä mukana. Okei, no näillä esittelyillä niin lähdetään tähän päivään. Ja tosiaan me ollaan nyt
rakennettu tähän tällainen orientoiva puheenvuoro, koska tämän päivän tavoitteena on erityisesti miettiä nimenomaan lastensuojelun sosiaalityön roolia näissä kaltoinkohtelutilanteissa, sitä erityistä paikkaa ja tehtävää, mikä just lastensuojelun sosiaalityöllä on näissä lasten kaltoinkohtelutilanteissa. Mä kerron hiukkasen vielä tämän päivän taustasta tähän alkuun. Eli jos olette perehtynyt tuohon päivitettyyn lastensuojelun laatusuositukseen, niin siellä on maininta tämmöisestä lastensuojelun yhteiskehittämöstä. Ja tämä on tämmöinen lastensuojelun kehittämisen toimintamalli, joka on rakennettu LAPE-aikana. Ja tämän toimintatavan ideana on koota toimijoita eri puolilta maata verkostoksi miettimään yhdessä näitä lastensuojelun keskeisiä kehittämiskysymyksiä ja yrittää tuottaa koordinoidusti tällaisia yhtenäisiä periaatteita ja toimintamalleja lastensuojelun keskeisille toiminta-alueille. Ja me sitoudutaan tässä yhteiskehittämökehittämisessä tutkimusperustaiseen kehittämiseen, mutta myös asiakkaiden osallisuuteen ja yhteistyöhön kokemusasiantuntijoiden kanssa. Tänään meillä ei taida kyllä täällä olla kokemusasiantuntijoita, että ollaan siitä pahoillaan joskus. Joskus ei ennätetä sitten ihan loppuun saakka miettimään, mutta yleensä meillä on näissä yhteiskehittämispäivissä ollut myös kokemusasiantuntijoiden edustajia. THL koordinoi tätä toimintaa. Ja tässä semmoinen keskeinen fokus on nimenomaan tämmöisten erityistason palveluiden, eli ihan sen peruslastensuojelun ja siihen liittyvien palveluiden kehittäminen, mutta tarkoituksena on toimia yhteensovittain sit myös perustason palveluiden ja vaativimman tason palveluiden kehittämisen kanssa. Tehdään tätä sosiaali- ja terveysministeriön ohjauksessa. Ja tavoitteena tässä toiminnassa on, että lastensuojelu ja sijaishuollon avo- ja sijaishuollon työkäytännöt yhtenäistyy ja asiakkaiden osallisuus vahvistuu. Ja että tätä kehittämistyötä tehtäisiin systemaattisesti. Yksi meidän tämmöinen vahva juonne tällä hetkellä on sitten myös tämä systeemisen ajattelu ja työotteen vahvistaminen ja pohtiminen, että miten se systeeminen työote voi toimia semmoisena alustana ja semmoisena perusorientaationa monien ilmiöiden miettimiselle, niin kuin nyt tämän kaltoinkohtelun. Okei. Joo, me ollaan tosiaan Reetan ja Tiinan kanssa mietitty nyt sosiaalityön niin kuin roolia tähän teemaan. Ja haluttiin tuoda tähän nyt muutamia tällaisia jotenkin perusajatuksia. Ja tosiaan haluttiin jotenkin tuoda esiin sitä, että sosiaalityö lähestyy lasten ja perheiden tilanteita aina niin kuin vähintään kahdesta näkökulmasta. Yhtäältä ollaan kiinnostuneita yksilöiden, lasten ja perheiden kokemuksista ja siitä eletystä arjesta ja elämästä, mutta sitten toisaalta samalla halutaan niin kuin pitää mielessä ne rakenteet, jotka luo niitä olosuhteita ja kokemuksia ja tuottaa niitä reunaehtoja sinne yksilöiden elämään. Ja sillä tavalla niin kuin lastensuojelun sosiaalityön on jotenkin myös tällaisten vaikkapa tämän kaltoinkohtelun tai minkä tahansa ilmiön äärellä jotenkin samalla pidettävä mielessä semmoinen niin kuin laajempi yhteiskunnallinen konteksti ja se elämäntodellisuus, missä ihmiset elää. Ja tässä nyt halusin ottaa tähän jotenkin tämmöiseksi niin kuin taustaa luovaksi orientaatioksi vähän esimerkiksi semmoisen tutkimuksen, joka me tehtiin tuolla THL:ssä muutama vuosi sitten. Siellä tutkittiin Helsingin kaupungin asiakasrekisterin ja sitten THL:n lastensuojelurekisterien kautta sitä, että miltä näyttää erot väestönäitien ja sitten pienten lastensuojelun asiakkaaksi tulleiden lasten äitien välillä. Ja tällaisia eroja sieltä aineistosta löytyy. Eli lastensuojelun asiakkaiden äidit on selvästi muita nuorempia, matalammin koulutettuja, usein pelkän peruskoulutuksen varassa. Heillä on paljon työttömyyttä ja he on usein toimeentulotuen saajina. Heidän terveyspalvelujen kustannukset on selvästi muita äitejä korkeammat,
mutta sitten taas neuvolapalveluiden kustannukset on väestönäitejä pienempiä. Ja diagnooseista siellä on paljon tällaisia psyykkisiä diagnooseja, vammoja niin edelleen. Ja jotenkin halusin tuoda tämän niin kuin esiin esimerkkinä siitä, että minkälaiset yhteiskunnalliset asiat tuo lapsi- ja lastensuojeluasiakkuut. Että siellä perheiden taustassa on paljon sellaista, joka sitä vanhemmuutta ja perheiden hyvinvointia kuormittaa monella tavalla. No sitten kun me ollaan tällaisen niin kuin kaltoinkohteluteeman äärellä, niin se on niin vakava yksittäinen ilmiö, että se jotenkin herättää meissä helposti sellaista jotenkin halua paikantaa toimintaa vaan siihen jotenkin vakavalta tuntuvaan ilmiöön. Ja sitten kuitenkin jotenkin sosiaalityö, kun se lähestyy näitä lasten kaltoinkohtelutilanteita, niin ei voi sen yksittäisen ilmiön vakavuudesta huolimatta jotenkin unohtaa sitä ikään kuin työn laajempaa fokusta. Ja haluttiin nostaa tähän niin kuin ajatuksia siitä, että silloinkin kun me lastensuojelussa kohdataan näitä tilanteita, joissa lapset on ollut kaltoinkohtelun kohteena, niin siellä on sellaisia lapsia ja perheitä, jotka on kohdanneet erilaista syistä monenlaista eriarvoisuutta ja jotka yrittää selviytyä kriisin tai monien kriisien keskellä ja jotka on kokeneet vaikeita tai traumaattisia asioita ja menetyksiä ja suruja ja rakentaneet erilaisia strategioita selviytyäkseen ja samalla myös jäsentää sitä omaa elämänsä ja antaa sille merkityksiä. Ja tavallaan tästä käsin meidän pitää miettiä, että miten lastensuojelu voi päästä näiden lasten ja perheiden elämään mukaan sellaisella tavalla, että syntyy semmoinen syvällinen ja jaettu ymmärrys siitä elämästä ja olosuhteista ja kokemuksista niin kuin hyvin kokonaisvaltaisesti. Ja siinä kokonaisvaltaisen syvällisen ymmärryksen kehyksessä me tavallaan pystytään ymmärtämään myös sitä lapsen kaltoinkohdelluksi tulemista ja sen taustalla vaikuttavia syitä ja myös niitä keinoja, joilla siihen pystytään sitten vaikuttamaan. No sitten tuon Tiina Muukkosen kanssa käytyjen keskustelun pohjalta niin päädyttiin nostaa vielä esiin tämä ehkä monille tuttu Gilbertin, Spartonin ja Skivenesin tämmöiseen kansainväliseen vertailututkimukseen perustuva jäsennys siitä, minkälaisia työorientaatioita eri maissa lastensuojelussa on. Ja monet anglomaat esimerkiksi on olleet tällaisia niin kuin suojelua painottavia maita, joissa tämmöinen investigation, tämmöinen oikeudellinen tutkinta tai rikostutkinta on sen lastensuojelun ydintä. Ja esimerkiksi USA:ssa, kun muutama vuosi sitten tein semmoisen kirjallisuuskatsauksen ja yritin katsoa, että minkälaista tutkimusta lapsikohtaisen lastensuojelun arvioinnista on tehty, niin tosi iso painotus vaikkapa amerikkalaisessa lastensuojelussa sen katsauksen perusteella oli niin kuin etsiä sellaisia arviointikeinoja, joilla lapsen kaltoinkohteluriskiä pystyttäisiin ennustamaan ja sitten arvioimaan sellaista niin kuin tämänhetkistä lapsen kaltoinkohteluriskin vakavuustasoa perheissä. Ja tavallaan tämä ehkä se kirjallisuuskatsauksen sato kertoo siitä, että ainakin vielä sen hetkinen niin kuin ikään kuin se toimintakulttuuri siellä lastensuojelussa on tämmöinen hyvin suojelua painottava ja semmoinen tutkinnallinen siinä mielessä. Ja sitten monissa tai muissa maissa, ehkä erityisesti sitten täällä Pohjoismaissa, ollaan vähän toisen tyyppisillä lastensuojeluorientaatioilla. Ja suomalaista lastensuojelua pidetään tietysti niin kuin lainsäädännön ja monen syyn takia niin kuin ehkä erityisesti lapsikeskeisenä. Ja niin kuin perheiden ja lapsen tukea painottavana. Ja ehkä sitten kun tullaan tavallaan tällaisiin niin kuin teemoihin, niin kuin lasten kaltoinkohtelu ja lapsiin kohdistuva väkivalta, niin jotenkin on hyvä pitää mielessä myös tämä meidän niin kuin suomalaisen lastensuojelun oma tämmöinen perheitä tukeva ja lapsikeskeinen orientaatio, että miten me tavallaan pystytään nyt myös näiden ilmiöiden äärellä ikään kuin pitämään kiinni siitä hyvästä perinteestä, missä me ollaan eletty.
ja ehkä myös jollain lailla niin kuin välttämään sellaiset karikot, joita sitten tällaisissa vahvasti suojelua painottavissa lastensuojelukulttuureissa, mihin on törmätty, että sit monissa anglomaissakin tällä hetkellä tai viime vuosina on lähdetty hakemaan sellaisia niin kuin vaihtoehtoisia tapoja suojella lapsia sen ikään kuin semmoisen rikosoikeudellisen tutkintaa korostavan toimintakulttuurin rinnalle. Haluaisitko sä, Reeta, sanoa tästä jotain? Toimii tämä. Joo, todellakin, että me ollaan tässä päivässä tänään ja tällä joukolla, niin tähän on ollut ehkä semmoinen, mitä sä sanoisit, Päivi, melkein vuoden työ. Ja me ollaan niin kuin dialogisesti keskusteltu näitä asioita ja mietitty eri kannalta. Ja päätettiin nyt, että fokus oli nimenomaan tässä lastensuojelun, suomalaisen lastensuojelun näkökulmassa tähän kaltoinkohteluteemaan. Me mietittiin paljon, keskusteltiin siitä, että mikä tämä suomalaisen lastensuojelun orientaatio nyt sitten on. Ja niin kuin Päivi tuossa äsken kertoi, niin se on tällainen lapsikeskeinen ja suhdeperustainen. Ja systeemisyys on sitten yksi tähän sovellettavissa oleva malli, joka nyt sitten tällä hetkellä on niin kuin täällä Suomessa käytössä. Me puhuttiin hyvin paljon siitä, että ehkä sosiaalityö tarvitsee oman ytimensä kirkastamista. Ja sitten myös jossain tapauksessa tällaista niin kuin uudelleen jäsentämistä, että mitä me nyt tehdäänkään lastensuojelussa ja miten se niin kuin liittyy tähän laajempaan kenttään. Me kuultiin aamulla, että täällä on monen profession edustajia monelta taholta. Ja miten me pystyttäisiin niin kuin parhaiten yhdessä toimimaan sen lapsen ja perheen hyväksi. Niin se on sellainen asia, mikä pitää ehkä niin kuin kirkastaa tarkemmin. Ja meidän pitää ymmärtää se, että miten tämä meidän lastensuojelun orientaatio, mitä se merkitsee näiden erilaisten menetelmien käytölle. Ja meidän on tiedostettava myös täältä muualle tuotavien menetelmien niin kuin taustalla olevat orientaatiot ja ajatukset. Että ne ei aina välttämättä, vaikka ne olisi muualla ikään kuin todettu, että se toimii näin, niin toimiiko se tässä meidän kontekstissa, niin se on sitten hyvin mielenkiintoinen kysymys. Joo, tässä on nyt sellaisia ajatuksia taas, mitä ollaan tuon Tiinan kanssa tässä pohdittu tätä esitystä valmistellessamme. Niin tämä on oikeastaan semmoista vähän teoreettista viitekehystä, joka perustelee myös tätä lapsikeskeisen työskentelyotteen merkitystä. Englannissa toimii semmoinen Children's Society-niminen, mä en tiedä, onko se yhdistys tai muu, mutta se kokoo sellaisia tutkijoita ja sellaista tutkimusta, jossa ollaan kiinnostuneita lasten kokemuksista, lasten kokemasta hyvinvoinnista. Ja siellä verkostoissa sitten, sieltä itse asiassa bongasin tuossa LAPE-hankkeen alkuvaiheessa tällaisen Toby Fattor ja kumppaneiden mielenkiintoisen haastattelututkimuksen, jossa he olivat lapsia haastattelemalla halunneet paikantaa sitä, että mikä on lapsille heidän niin kuin siinä eletyssä ja koetussa hyvinvoinnissa tärkeää. Ja heidän tutkimuksen tulokset voi tiivistää tähän jotenkin, että lasten kokemus hyvinvoinnista rakentuu tosi vahvasti niin kuin tunteina, tunteista ja sitten suhteista. Ja jotenkin siis tällä tarkoitetaan sitä, että silloin kun lapset kokee, että heillä on hyvä olo, niin he kokevat voivansa hyvin. Ja jotenkin hyvinvoinnin kokemusta lapsille tosi keskeisesti luo hyvin toimivat ihmissuhteet. Ja nämä tutkijat sitten jäsenteli sitä lasten puhetta siitä koetusta hyvinvoinnista tällaisiksi osa-alueiksi. Ja he niin kuin päätyvät sanomaan, että lasten kokemus koetusta hyvinvoinnista rakentuu turvallisuuden tunteesta. Sitten sellaisesta kokemuksesta, että mä oon hyvä ja arvokas, mulla on annettavaa muille ja mä oon hyvä tyyppi. Se on nyt tässä käsitteellistetty myönteiseksi minäkuvaksi. Ja sitten toimijuudesta, eli semmoisesta tunteesta, että lapsi pystyy vaikuttamaan omaan elämäänsä ja omaan lähipiiriinsä ja arjen käytäntöihin.
Ja tämän niin kuin lapsen kokeman hyvinvoinnin sellainen ehkä pointti on se, että miten paljon tällan minkä tahansa lastensuojelutyön ytimessä, myös näissä kaltoinkohtelutilanteissa tai missä tahansa tilanteissa, niin jotenkin pitäisi olla tämä sellaisena ankkurina, että miten tämä, mitä me nyt tehdään tässä lapsen ja perheen kanssa, vahvistaa lapsen turvallisuuden tunnetta omasta arvosta ja merkityksestä ja sitä lapsen kokemusta siitä, että hän pystyy vaikuttamaan omaan elämäänsä. Eli jollain lailla niin kuin tässä yritetään tätä kauttakin nyt tässä meidän alkupuheenvuorossa jotenkin hakea sitä, että silloin kun me ollaan tällaisen vakavan ilmiön kuin lapsiin kohdistuvan väkivallan tai kaltoinkohtelun kanssa tekemisissä, niin se meidän jotenkin perusfokuksen pitäisi olla noissa kysymyksissä, että miten tämä mitä me tehdään vahvistaa lapsen turvallisuutta, oman arvon tuntoa ja mahdollisuuksia vaikuttaa. Ja tässä on vielä toisella tavalla avattu tätä työskentelyn kuin lapsikeskeisyyttä. Että millä tavalla lastensuojelun sosiaalityön pitäisi jotenkin pyrkiä tavoittamaan sitä lapsen kokemusta ja lapsen tietoa. Se edellyttää lapsen tutustumista ja tiedon rakentamisesta lapsesta, tiedon rakentamista lapsen kanssa ja sitten myös lapsen tarpeisiin vastaamista. Ja tietysti tällaisissa niin kuin vakavissa ilmiöissä tai missä tahansa, niin täytyy miettiä myös lapsen aikajännettä, että jotenkin mihin lapsen tarpeisiin on vastattava nopeasti. Ja mitä sitten pitää tehdä, että se lapsen tilanne niin kuin muuttuu pysyvästi paremmaksi. Ja siinä on myös tällaisista työskentelyn niin kuin aikajänteistä kysymys. No, tässä on sitten sellainen kuva, jolla me ollaan sitten tuolla systeemisen lastensuojelun kouluttajakoulutuksissa jäsennetty sitä, mistä siinä systeemisessä työskentelytavassa on kysymys, joka siis on tällainen suhdeperustainen ja lapsikeskeinen työskentelytapa. Ja nämä on niitä sellaisia niin kuin asiakastyön elementtejä, joita siellä pidetään tärkeänä. Eli jotenkin sellaista suhteen luomista, lupaa pyytävää työotetta ja perheen historiakokemusten huomioon ottamista ja aina myös niiden vahvuuksien paikantamista. Mä en ehkä tätä lähde nyt tässä kovin paljon avaamaan, mutta ehkä semmoinen perusajatus myös tämän kaltoinkohteluteeman äärellä on jotenkin se, että tälle alustalle jotenkin olisi hyvä kiinnittää myös se lapsen kaltoinkohtelun kanssa työskentely. Jotenkin näitä samoja tärkeitä periaatteita on pidettävä jotenkin niin kuin siinä työskentelyssä mukana myös silloin, kun me ollaan näiden tämmöisten ilmiöiden kanssa tekemisissä. Silloin, kun tehdään työtä tämmöisen lapsen kohdistuvien riskien ja mahdollisen kaltoinkohtelun äärellä, niin kysymys on tietysti hirveän paljon arvioinnista. Arviointi on sellainen punainen lanka, joka kulkee lastensuojelun työskentelyssä mukana ihan alusta loppuun saakka ja eri tavoilla mukana kaikissa kohtaamisissa, mutta tässä on nyt jäsennetty vielä sitä, että mistä kaikesta semmoinen laadukas arviointi lastensuojelussa koostuu. Ja tämän kuvion niin kuin tarkoituksena on ehkä kuvata myös sitä, että se laadukkaan lapsen tilanteen arvioinnin mahdollistuminen ei ole kiinni vaan yksittäisestä työmenetelmästä tai yksittäisestä työntekijästä, vaan se rakentuu aika lailla systeemisesti. Että se ytimessä on työntekijöiden mahdollisuus luoda niitä luottamukseen perustuvia työskentelysuhteita ja tavallaan sellaisen luottamuksen varassa päästään sitten käyttämään erilaisia hyödyllisiä tutkimusperustaisia työmenetelmiä, kuten sukupuuta tai aikajanaa ja niin edelleen. Mutta sitten on todella tärkeää myös siinä lapsen tilanteen arvioinnissa se, että työyhteisöissä on rakenteita sille yhteiselle reflektiolle ja niiden omien syntyneiden tulkintojen jatkuvalle pohtimiselle. Ja sitten edelleen tietysti niin kuin tätä kaikkea kehystää joko mahdollistavalla tavalla tai estävällä tavalla se, miten se organisaatio luo tällaiselle niin kuin suhteen luovalle, kohtaavalle, reflektiiviselle työlle siellä lastensuojelun ytimessä niitä reunaehtoja. Et sillä tavalla, niin kun tämä on lastensuojelun arviointi on myös aika latautunut asia, niin jotenkin
ehkä tekee mieli semmoinen jotenkin argumentti esittää, että se ei ole yksittäisen työntekijän onnistumista tai epäonnistumista se lapsen tilanteen arviointityö, vaan se rakentuu niin kuin tosi niin kuin monenlaisten valintojen tuloksena siellä organisaatioissa. No sitten vielä ajattelin esimerkkinä nopeasti vaan kertoa tämmöisestä yhdestä kansainvälisestä viitekehyksestä tai ajattelutavasta. Tämä on semmoinen kalifornialainen malli, joka on luotu sinne lastensuojeluun. Tämä oli mun mielestä, mä niin kuin etsiskelin kansainvälisiä esimerkkejä tämmöisestä suhdeperustaisesta tavasta työskennellä näiden lapsen turvallisuuteen ja kaltoinkohteluun liittyvien ilmiöiden kanssa. Ja mun mielestä tässä oli niin kuin kivaa se, että tästä jotenkin voi tunnistaa hirveän paljon samoja elementtejä, mitä tässä meidän systeemisessä työotteessa on myös mukana. Eli siellä myös korostetaan suhteen ja luottamuksen luomista ja semmoista niin kuin työskentelyyn sitoutumisen mahdollistamista, lasten kokemusta ja äänen kuulemista. Ja sitten tämä myös oli siellä oleellista, että työskentelypäätökset, sopimukset ja suunnitelmat tällaisesta monitoimijaisesta työskentelystä tehdään semmoisessa sovitussa tiimirakenteessa. Ja siellä käytetään tällaista yhteistä arvioinnin viitekehystä ja on sovittuja tapoja tehdä semmoista lapsen turvallisuuden arviointia. Ja siellä otetaan mukaan läheisverkosto hyvinkin konkreettisesti miettimään sitä, että minkälaisissa tilanteissa, mihin kellonaikoihin ja minä viikonpäivinä mahdollisesti lapsen turvallisuus on jotenkin vaarantunut ja miten läheisverkostokin voi olla siinä sitten tukena. Ja sitten vielä tätä heidän työskentelytapaa luonnehtii tämmöinen trauma-informoitu ajattelu. No niin, me ollaan tässä lopettelemassa. Meidän aikakin tässä on päättymässä, mutta vielä tässä vähän koontina, niin me ehkä tämän vuoden prosessin ja erilaisten keskustelujen aikana ollaan jotenkin päädytty ajattelemaan siihen, että nämä kaltoinkohtelutilanteet edellyttää sosiaalityöltä tällaisia asioita, että siinä työskentelyssä kyetään luomaan luottamusta ja sitoutumista ja tehdään semmoista huolellista jatkuvaa arviointia lapsen tilanteesta moniäänisesti ja prosessimaisesti. Ja sitten pysähdytään, ja tämä kolmas kohta ehkä erityisen tärkeä, pysähdytään tarkastelemaan omaa ja tiimin toimintaa kysyen, että ollaanko me oikeasti avuksi ja käytetäänkö me sellaisia keinoja, jotka oikeasti auttaa lasta ja perhettä, mitä tietoa meillä on ja mitä me tarvitaan. Ja jotenkin on tärkeää pitää ehkä niin kuin kirkkaana sitä jotenkin käsitystä siitä, että mikä on just sosiaalityön tehtävä siinä lapsen auttamisessa. Meillä on paljon hoidollisia tahoja ja on niitä, jotka tutkii sitä niin kuin tämmöisestä oikeudellisesta näkökulmasta ja monenlaisia, mutta että mikä on se just se sosiaalityön paikka tässä kokonaisuudessa. Reeta, onko sinulla vielä tähän jotain sanottavaa? Okei. No tässä oli meidän nyt tämmöinen alkuorientaatio, ja nyt me päästetään sitten meidän seuraava esitys, eli Sami Allen ja Anni.